Hei koira, minne sä meet? Yöllä. Nyt mun pitää päästä murtautua taloon. Ja toivottavasti täällä ei ole niitä vartioita. Aino, helpomminkin se olisi voinut käydä. Tai siis vaikeammin. Ja totta kai täällä on pelkkää ruokaa. Mutta mun uudelle hevoselle se on vaan parempi. Täällä on vaan pöytä ja piano ja vettä. No hevoselle parempi. Nyt pääsin pysymään vedet pois. Mut ennen sitä on pakko. Ja nyt pestään kädet ja naama. Lähti sentään jotain kuten. Ja nää kiinni. Noin. Voi hitsi, tää on turvavartijat. Mun pitää päästä kahvilaan. On helppoa käydä, kun turvavartion kahvilan omistaja. Tähän jossain pitäisi olla yleisavaimet. Mä otan vielä tasan sekunnin oikeesti se mun kyytiä. Mä en oo saa hevosenkin karsinasta. Luulisin, että se on täällä, koska arabit on niin hyviä hevosia.